Sitten mä luin muuten, mikä oli aika jännä, muuten, vaan niinku, että kaikki niinku, nuoret pojat, jotka niinku, suurin piirtein 10-vuotiaita, ne haluu, kun niistä tulee isoja, ne haluu tulla kokeiksi. Ne haluu olla kokkeja. Ja mä ymmärrän sen, koska sehän on niinku trendi. Sehän on aika trendikästä olla kokki nykyään. Sehän on niinku silleen, jee, kaikki niinku, jokaisella TV-kanavalla on oma niinku kokkiohjelma. Kaikki hän katsoo niitä ja trendikästä. Ja joku soppamies, Harri Syrjänen, tulee skootterilla vaan minne kylään tahansa silleen, moi, mä oon soppamies. Ja kaikki naiset, soppamies tuli, soppamies, ding, ding. Soppamies. No. Tässä teille soppaa. Ciao. Soppamies lähti. Bong, bong. Se on vaan hienoa jotenkin. Et niin kuin nyt on trendikkeitä. Mutta mä olin nuori. Ei mulla ollut mitään trendikästä kokkiohjelmaa. Paitsi Patakakkonen. Sehän oli seksikäs ja trendikäs. Se oli Jaakko Kolmonen. No niin, tänään tehdään seksikästä lihasoppaa. No niin. Vai mitä Veijo? Että se Veijo Vanamo. Kyllä näin tehdään. Täällä minä pilkon porkkanoita. Kyllä. Varmasti tulee pesää illalla. Kyllä tulee. Kyllä leijaa. Se on jotenkin, voi se olla, se voi olla, että se oli niinku piiloseksikästä jotenkin, sellainen piiloerotiikkaa. Voi se olla, että se Jaakko Kolmoselle ei hirvee. Siksi niin vaan ei aina pap. Koska mä oon nähnyt Patakakkonen Director's Cut. Missä Jaakko Kolmonen kiihottuu ja Veijo Vanamo lentää. Kattilat lentää päin. Se on jännä.